Moi! Mä kävin tiistaina pitkästä aikaa kirppiksellä. Mä saatiin lähimmäisenä aivan ihanat kiinalaiset vanhat öljyvärit. Mä olen miettinyt, miten ihanalta näyttäisi mun hyllyssä. Ja niin varmaan olisi näyttänytkin. Mutta sitten mä menin kassalle. Mä olen kirppistävi. Etkö sä näe? Mun otsatukka on eri puolella. Se kirppistäti ihan oikeesti repi mun ostoksen. Tää on nyt rikki. Voi kamala, ei siellä kyllä enää voi tehdä mitään. En mäkö täällä enää mitään tee, että voisi tämän vaikka niinku palauttaa tai... Se on tonne kassaan lyöty jo, että ei oikeestaan. Nyt mun on sit tällaista, että mä en pysty laittamaan mihinkään, koska ne muistuttaa mun pettymyksistäni ja ilkeistä kirppistäneistä. Jes, mulla on myös tämä. No siis se vaatte, mitkä mä ostin. Mistä mukaan kuvittelitte? Moikka! Tässä on tässä rikki, että tulisi kokeilla, että tässä palauttaa huomenna. Ja kuvaus aikataulussa.